No niin, hyvää päivää taas YouTube. Jatketaanpas taas vähän Hotline Miamia ja sen pelaamista. Elikkä siis huonot uutiset ensin. Meidän nainen on lähtenyt ja se on vienyt pelikonsolin mukanaan. Voi ei! Ja tota noin niin... Silleen. Katto taas. Menikö mä tän kohdan jo? Onks mä puhunut nää keskustelut läpitte ja silleen kivasti? Mä nyt yhtään muista. Ja eiks mä tähän kohtaan? Tai siis lopetin, kun mä tässä kohtaa sen pelaamisen viimeksi. No. Tää on ainakin niinku uusin kappale, mitä mä en oo mennyt vielä läpitte, niin luulis, että tää on niinku sitten se mihin mä jäin. Todellakin. Eli 10. kappaleeseen kuumaa ja painavaa. Tai kuumaa ja raskasta. Mä luulen, että me saatiin tää rami tänne, mutta ei me tarvita ramia. Mä luulen, että me... joku siellä kommenteissa puhu tästä, että minkä takia mä edelleen käytän lähitappeluaseita, kun mulla on tää Tonimaski, mutta hei. Enpä tiedä. Mä tykkään lähitaistuluaseista. Mennäs vaikka nyt tällä ihan Denisillä, koska sudet on in. Ihan helvetin hienoja juttuja ne sudet. Sudet on sellaisia... Semmosia jänniä, karvasia. Mä yritin päästä tosta ohi, mutta ei sitten. Miten tästä... Vittu! Miten tästä pitäis mennä nytte? Toivottavasti se osui johonkin se veitsi. Okei. Tää on aika... Aika jännä. Nyt tulkaa ovesta vaan, niin veitsi hoitaa homman. Typpy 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 typpy. Että niin, että vois sille yhtään mitään senkin... Haisevat! No voi piaru. Piaru sentään. Ninja. Taas tosta ase kättäseen. Noniin, antaa tulla vaan. Nohoin, tulkaa sieltä. No, aha. Vittu. Minä yritin isä. No, jo. No ei! Minä yritin isä ihan oikeasti. Yritin olla ihminen. Vielä muita. Ei kai sieltä. Ei yhdellä kertaa enempää. Katsotaas, pystyisikö mä? En mä tosta ketään pysty ampu. Sinut mä pystyn siltä. Pää räjähti palasiksi. Kyllä, minä olen taitava. Taitava ammuskelemaan aseellani. Tehdään haulikolla loppu näitten ihmisten urasta. Uraputkesta. Koneen oliks toisen, minkä mä heitin pois? Joo. Mähän mä tosta kehenkä osu. Noin ja... Noin ja... Tos tosta vaikka toi rautaputki käteen tällä kertaa, et sillä varmaan menee mukaan. Mä vähän hitaampi. Ai saasta, siellä oli enemmän porukkaa, mutta hei! No hei! No! Haha! Mitäs siihen sanot? Niin, mitäs siihen sanotte? Hei, tuossa on ikkunoita, joten... Kaikki kuolevat. Kaikki kuolevat. Kun kuolevat. Kun kerta kuolevat. Sellaista se elämä on. Joskus pitää kuolla. Toistin
monien ihmisten pitää kuolla silloin, kun itse ei voi kuolla. Filosofista puhumista. Vittu. Nää. Tosta kuuskuti. Ei katana, no niin. Tota, minnes päin, missä on seuraava etappimme matkalla? Täällä suunnassa siis. Miksi mulla on tunne, että mä olen kohta kuollut? Ahaa. Oi moro, sori. Ai. No vitsi, kun ne tulee nopeasti. Vitsi, tää on kyllä. Uskaltaako ketään muu tulla vielä? Mitä? Ei, vitsi. No. Ei saa. Joo, näin se menee. No niin, sieltä tuli vitsi. Mustia söi multa pään. Onneksi mä näytän olevan kuolematon siinä aikana, kun teen noita tappoliikkeitä. Musti! Ei! Musti! Tule! Tule! Vitsi! Ei! Hei, siellä tuolla on tommonen uusi ase, minkä mä sain silloin. Anteeks. Musti, ei! Ei, Musti, ei! No, aha. Okei, mennäs tänne näin. Antaa tulla vaan, jätkät. Sä nouset sitten ylös, että huskitaan. Noin. Oi mitä? Vitsi, mikä toi oli? En mä tiedä, miten mä oikeesti tästä pääsen mihinkään. Noin, ja koira söi mut saman tien. Okei. Nyt täytyy vähän miettiä. What is the best way to do this? Oi, ei vitsi! Ha! Ylläri koira! Kuka yllätti ensin? Sä et ole vielä ampunut haulikkaa. Ahaa, hei. Miten mä onnistun tappaan ton tyypin ilman, että se... Okei, sieltä tulee nyt sitten tämä asemies. Sulta mä vien aseen. Noin. Älä siellä yhtään kattele minua, minä olen ihan tämmönen pieni vielä. Okei. Kiitos haulikosta. Noni. Hiivitään tälleen kivasti. Hei. No niin. Eli se on ainoa elossa oleva tyyppi. Vittu! Voi! Voi paska suoraan sanottuna. Vitsi noita metallisia refleksejä. Miten... Ei vitsi niistä kyllä. Ahaa, että niinku pohjassakin voi pitää. Mutta no, tää on ihan uusi juttu mulle. Ei tarvitse näppytellä hiiren näppäitä, kun riittää vaan, että... Oi, vitsi! Huh, veri roisku seinien läpi tonne huoneeseen. Onneksi kukaan ei välitä.
fup. Ase vaan menee fup. Noni, huijasin itselleni haulikon. Jaha. Eikä! Voihan todellakin. Vitsi kun noi koirat menee nopeasti. Okei, tästä tää oikeesti alkaa jo vituttaa pikkuhiljaa. No ei oo tosi. No joo, selvä. Chip chup. No ei. Vitsi. Tuosta sieltä seinien läpi. Pörkölö. Mitä? Mitski? Ei selkään tuli semmonen. No niin. No. Ajattelin veitsilläkin saisi parempaa jälkeä aikaan kuin tällä katanalla. No pfff, toi oli ihan tyhmä idea. Voi paska. Niin, koira, et sinä minua yllätä. No niin. Miten tästä elämä voi aueta mihinkä suuntaan? Tyhmä idea, miksi mä juoksen sinne, koska... Tänne se veitsi. No niin joo, kyllä. Tää nyt menee pikkuhiljaa siihen niinku... Voi paska, lokerikko. Tänne se asia saatana. Nyt alkaa muuta sattua! Käsi tuikuti ja niin päin pois. Mistä suunnasta tulee? Mä uskallan mennä mihinkään. Aina tulee joku ja tappaa mut. Aina tulee joku. Okei. Okay. Et sä tule! Vitsi. Missä täällä mukaan äijä vielä? Siellä on. Kato, siellä se menee. Siellä on veitsi mieskin vielä. Et sä tule. Niin, yritti olla viisas. Noni! Mitä siihen sanot, saakeli? Mä haiseva mies. Mä haluan sen MP-femma, mikä siellä huoneessa ilmestyi silloin. Taikka se jonkun uuden asian, en minä tiedä. Sitten vaan. Sitten me mennään varmaan tänne päin. Kyllä. Ja, älä tule tänne, minä en halua. Vittu kun ei. No niin, sinä vain esitit kuollutta siinä senkin huijariin. Enää et esitä kuollutta, kun olet kuollut. Ei, sieltä tuli tommonen superbossi, joka ei kuole koska... Mihin se kuoli? No, mitä mä tein sille? En tiedä, mutta se kuoli. Vitsi.
Noniin. Nyt sieltä tulee se musta mies. Ne eivät putoa mihinkään muuhun kuin kunnon haulikon kutiin. Mustat miehet on tehty niin voimakkaasta solurakennelmasta, että... ettei mitään väliä millään, oksat pois niinkun. Ei kun sinä selkään yllättävä huijarimies! Eikä se koira oli superkoira, eikä se... Ei minulla ole mitään! No, okei. Okay. Kenkänaama kyllä se sillä. Sillä aukes. Ura aukesi. No niin, antaa tulla sit vaan. Noh. Tuleeko sieltä vielä? Sieltä tuli. Ja sieltäkin tuli. Joka paikasta tulee. Aina tulee joku. Miks mä heitin sen pois? Eikä! Vitsi tota automaattitähtäystä! No, niin sieltä! Millä se minua ampui? Kuole mies, ei. Se vaan painaa, sillä on niin paljon mustia geenejä, että ei. Ei, sillä on haulikko, se ampui sillä kerran ja sit se heittää sen pois. Hullu huijari. Eikä! Niin, voi minua. Se on sellaista nyt. Se elämä. Se on mennyt sinne ihan. Eikä se vaan tulee sieltä kaikki tulevat putkessa. Mutta ei se mitään, minulla on tälläni. Vittu! Jublibli! Tai sen ampun vahingossa sieltä pään irti. Mikä Jake? Sait maskin siltä. Täällä oli kuollut sankarimies. Okei, nyt mulla on tämmönen uusi pistooli. Tällä putoaa pää vaikka keneltä. Tosi musta tuntuu, että turvallisempi vaihtoehto olisi ihan vaan yksinkertaisesti ottaa tota... No nyt tulee. Blam. Sinua minä ammun selkään, koska minä olen huijari. Noin. Ja sit me vaan mennään. Minnes me mennään? Mennään vaan tänne alkuun tälleen kivasti. Ja sit tulee poliisit. Pii, puu, pöö, pii. Hei tulka. Hähä. Moro. New weapon unlocked. Mikä suuri ase meitä odottaakaan? Sellainen pyssy. No niin, menes nyt. Ja se. Me saatiin ruma apinanaamari ja Jake. No niin, siinä on maa sellainen kärmes nassu, että... Hammer! Mitäs maailmassa on sekaisin tänään? What are you looking at? Hey, I recognize you. You look very familiar. Have we met before? Ja sit se taputtelee tommoista vasaraa kädessä. No, miksi sä oot tappanut mun huumedealerikaverin? Joka oli aina niin ystävällinen ja kaunis. Vitsi, kun nenä on ihan solpussa. Once again, no chicks in my apartment. A lonely night. But there is a bleeding black person in my kitchen.
Get out of my face, asshole! Anna nää pois minun keittiöstä! Mikä? Lukeeko siinä jotain? Ei siinä lue mitään. Mitä sinä teet minun keittiössäni? Mitä tekee? Paneeko se sitä jääkaappia vai mitä? Täällä on jotain... Jotain, joku pyykkikori varmaan. Mutta hei! Siellähän hän on! Nainen! Olet tullut takaisin! Etkö sinä tiedä... Tiedätkö sinä tuosta mustasta miehestä keittiössämme mitään? Et varmaankaan. This is Jim from the office. Ahem, just wanted to remind you that your report is due tomorrow morning. Have it on my desk by 8. That's the address in case you forgot. Click, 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 click. Click, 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 click. Okei. Okay. Maailmahan on varsin hassu paikka nykyään. Deadline. Katso taas. Mitäs nämä uudet maskit on siis? Rip and Steel. Mutta missä on? Siellä. Killing Throws, Jake. Sinä olet minun kärmesmies. Mikä? Mulla on tämmönen örlikin täällä näin, jolla kestää kaksi luotia. Uskomatonta. Mursunaamio. Katsotaas vähän, että minkälaista täällä on. Kokeillaan tätä Williamia. Se mitä tää tekee? En minä pysty mihinkään. Mitä vittua olisi tarkoitus mukaan pystyä tekemään tässä näin? Aijaa. Aijaa, okei, no niin. Äänenvaimennettu pistooli. Piu piu. Sillain se vaan sihahtelee. Mä luulen, että mä en yhdellä kudella tota tyyppiä ammu, ellei mä olis todella sankari. Ho ho ho! Who's the bitch now? Not me. Joo. Sinne vaan, hissi. Mä haluan sun äänenvaimenton pistoon, se jotenkin kutkuttelee mun hermojani. Kaikenlaisilla tavoilla. Anteeks. Ammuin sitä miestä vaan, mutta ei se kuollu. Tää musiikki jotenkin hassu. Mitä? Sieltä ammuit! Etkä edes rikkunut lasia ampuessasi. Niin. Sillai ammuttiin vaan kaikki. Kaikki ammuttiin. Elämässä ei ole mieltä. Salamurhaajan työ on kovin kutittavaa. Kukaan ei koskaan tiedä, että olen oikeastaan edes tehnyt mitään, koska olen niin hiljainen ja äänetön tällä uudella pyssylläni. Piu piu. Katso taas. Toi tyyppi on vaara. Eihän nyt siihen tähtä kun... Tohon! Noni. Yksi kuti. Mä luulen, että mä en sillä ammu kyllä ketään, joten otetaan tosta vaan kunnon rynkky. Ja kumpaakaan en onnistunut. kumpaakaan onnistunut. Tappamaan tossa, ne molemmat vaan pökertyy. Eli siis tää apinamaski... Se tekee vaan näin. Repii kurkun auki ja vie aseen kädestä. Oho, vitsi, hän kuulivat minut. Ihan ihmeellistä. Jotenkin äänettömästi voittaa tää homma.
Kovin äänettömältä kuulosta kyllä. Eikö sillä ollut mitään? Nyrkeläksä mut olis tappanut muka? Tuskin. Kyllä hänen refleksinsä olivat jäiset. No ei ole totta! Miten se sellainen meni? En minä vain tiedä. Joo, mä en edes viitti sanoa, että miten... Tuohan meni ihan kivasti. No sinä yrität ampua minua senkin paska. Iljaa senkin suippakorvanen pas. Mikäli lausunni herätti aggressioita, kannattaisi solvaukset suunnata Fagoviin. Häntä ne saattaisivat jopa loukata. Ei se mitään, en mä englantia osaakaan. Juman kaut, ketä mä nyt haukun täällä? Vulgaari ei loukkaannu ja typerä ryssä ei tajua mitään. Sir, minä ilmoittaudun ilomielin vapaaehtoiseksi haukuttavaksen. Nyt varmaan ilmoittaudun senkin saatana perseen nuoliin. Vanhat hyvät ajat. Hän ei pääse rikkinäisistä ikkunoista mihinkään. Hänet on tehty tinneristä. Hoi, suodana! Aha! No hei, mitäs mä menen... Hei! Minä palan! Minä palankin itse! Hei! Ei minulla ole mitään mahdollisuutta katsoa sitä mustaa miestä vastaan. No noi. Nyt sinä minua saa. No vittu! Nyt perkele kun on persestä! I give up. You win. Okei. Okay. Tämä oli ihan jännä juttu. No. Ja kotiin. Joo. Se oli ihan jännä. Kyllä. Hyvinkin jännä. Oli aika erikoinen pomotappelu. Hei, Petteri! Petteri Maski Söpö Yksisarvinen. Sehän on minun main maskini tästä lähtien ihan selkeästi. Ja Tiili! Paras ase ikinä. Jatotaas tää nyt. What fresh hell have they made up for me this time? Ai... Hey, you! VIP's only tonight. I think you better leave. Never! I'm gonna stab you with my face in the balls. Mä haluan tehdä jotain rituaaleja tuolla vessassa. What the fuck are you looking at? I'm looking at you! Joo! Peli muuttuu hyvin kiinnostavaksi. Pikkuhiljaa. Connections. Ja no mennään nyt eteenpäin vielä, kun elämä on tällaista jännää. Kotiin menen. Miksi huoneeni ovi on auki? Voi ei, nainen jotain koskaan tuntenut nimeltä. Miksi olet kuollut? Ei, sisäinen nekrofiilini on herännyt henkiin. Otan tuon veitsen tuosta ihan varmuuden vuoksi ennen kuin menen katsomaan, mitä tuo mies tekee minun puhelinkopissani.
Tarkoitan siis olohuoneessa. Ah, there you are. I mean, there you are. I was wondering when you'd be getting back. Well, let's get this over with then. Hey! Tuntuu siltä, että talossani on torakoita. Looks like it's only you and me left now. I'm sure you know, by now, that this won't end well. Soon you will be all alone, but that's okay. Before we say goodbye, I'll let you in on a secret. What you do from here on won't serve any purpose. You will never see the whole picture. And it's all your own fault. Now it's time for you to leave. There's a warm bed across the hall from here. And you look like you could use some rest. Not fucking shooting me in the face. Mitä? Minähän olen ihan mielisairaalavarusteissa. Eipäs. Minä olen ruumishuonevarusteissa. Tyhmä kanamies. Mitä sinä haluat minusta? Ei, vitun Steam. Mene nyt vittuun. Ei kun Skype. Mikä sinä olet? Pois. Hus. Hidastamasta mun peliäni. Se olen minä. Ei. Pst. Olisikohan mun pitänyt etsiä niitä, tiedätkö, niitä kirjaimia sun muita? Hey Doug, when's this bastard going to wake up? I don't know. He's been in a coma 4 weeks now. But he's going to wake up, right? This guy is a prime suspect in a major case. Look, my guess is as good as yours, though I can't say that it might be a while. He's still not even fully healed from the surgery. Is there nothing you can do? We need this guy. You people weren't able to save his girlfriend. I mean, we've got the perp who shot him in the locker. Hetkonen. Siis se rotta ampui mut, ja se seuraava oli niinku jotain hourailua. That asshole ain't saying shit. And what makes you think this guy will... Huh. Täytyy sanoa, että peli muuttuu koko aika vain kiinnostavammaksi. Mutta hei, ei kaikkia hyvää yhdellä kertaa, joten jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Hei hei hei, hei hei hei. Moro.